Tervetuloa karjatilatarvikeostoksille Muhokselle. Myymälästämme löytyy kaikkea karjatiloilla tarvittavaa, kuten aitaustarvikkeet, saumaus- ja käärintämuovit ja verkot, karsinoiden TC-itseosat, parsimatot, parsikuivikkeet, ilmanvaihtotuotteet, kalusteet, lypsylaitteet, rehupöydät, lannanpoistovälineet ja varaosat. Valikoimamme on todella kattava. Meiltä löydät lehmien kytkimet, sangot, hapanjuottotutit, letkut, lypsytarvikkeet, harjat, tuholaistorjuntatuotteet, jalkaremmit, juomakupit ja nipat, kasvinsuojelutarvikkeet, polat, kumit, käsineet, maatilan pesuaineet, maatila-aiheiset lelut, merkkauskynät, nupotus- ja potkuraudat, pötsimagneetit, tyhjöpumppuöljyt, työkalut, vanut, venitenhoitotuotteet ja paljon muuta. Lisäksi lypsykonehuolto Pasi Mällinen tarjoaa korkealaatuista ja luotettavaa lypsykoneiden asennusta, huoltoa sekä korjausta. Palvelumme on ripeää ja ehdottoman ammattitaitoista. Toimimme koko Suomen alueella. Lypsykonehuolto Pasi Mällinen, karjatilojen palveluksessa jo vuodesta 1988.